Onko presidentti Trumpin poika Donald Trump Jr. lakia, kun hän viime kesänä tapasi venäläisen lakimiehen, joka oli luvannut toimittaa hänelle tietoja Hillary Clintonista? Tätä pohdimme nyt Yhdysvaltojen politiikan ja johtamiseen perehtynyt tutkija ja tietokirjailija Markus Kantolan kanssa. Huomenta. Niin, on nyt siis käynyt ilmi, että Trump Jr. tosiaan seuroineen viime kesänä tapasi venäläisen lakimiehen, joka oli luvannut, että hän voi toimittaa heille hyödyllisiä tietoja Hillary Clintonista. Kuinka vakavasta tapauksesta on oikein kysymys? No, ainahan on kyse vakavasta tapauksesta siinä tapauksessa, että jokin vieras valtio yrittää jollakin tavalla vaikuttaa toisen maan poliittiseen prosessiin. Että on se vaikutusyritys miten, minkälainen tahansa ja onnistuu se tai ei, niin jo se, että yritetään jollakin tavalla vaikuttaa ja sitten se, että myöskin tämä toinen osapuoli, eli Trumpin kampanja, on jollakin tavalla niin kuin antanut hyväksyntänsä tälle vaikutusyritykselle, niin se on aina tietysti vakava asia, että riippumatta siitä, että onko niissä keskustelussa päästy mihinkään konkreettiseen niin kuin lopputulokseen. No nyt siis Trump Jr. Väittää, että sieltä ei mitään hyödyllistä tietoa tullut. Hän on julkaissut kuitenkin ne sähköpostit, jotka käytiin tästä tapaamisesta. Ja isä Trump on väittänyt, että hän ei tiennyt tästä tapaamista ollenkaan yhtään mitään. Näiden tietojen valossa, niin mihin tämä voi johtaa? No se on todellakin vaikea todistaa, että kuka tiesi ja mitä tiesi ja mitä siellä puhuttiin. Sekin on erittäin vaikea kysymys, että mitä siellä nyt sitten itse asiassa keskusteltiin. Mutta mun on semmoinen tuntuma, että olisi aika vaikea nähdä, että presidentti Trump ei olisi tiennyt yhtään mitään näistä keskusteluista. Että jollakin tavalla, koska kyseessä on kumminkin näihin keskusteluun osallistui hänen poikansa ja hänen vävynsä, niin on kyllä erittäin epätodennäköistä, että Trump itse ei olisi itse millään tavalla niin kuin ollut tietoinen näistä käydyistä keskusteluista. No, tällä hetkellä on ilmeisesti 4 eri tutkintahaaraa vetämässä Trumpin ja Venäjän välisistä yhteyksistä. Ja tämä on nyt tässä sitten vielä uutena tietona. Mitä arvelet, mihin tämä kaikki tulee johtamaan? Onko tässä niin kuin presidentin asema uhattuna? No, se tulee todennäköisesti johtamaan hyvin pitkään tämmöiseen tutkimusprosessiin. Se voi kestää vuosia hyvällä tuurilla ja mä vähän epäilen, että se jää kumminkin presidentti Trumpin osalta siihen, että on hyvin vaikeaa todistaa, löytää semmoista niin sanottua savuavaa asetta, että Trump olisi aivan ollut siinä tilanteen keskiössä, että jos siellä on vähänkin noudateltu tämmöisiä normaalia protokollia, niin yleensä presidentti tai presidenttiehdokas pidetään vähän sivussa tämmöisistä hyvin arkaluontoisista tilanteista. Että se voi olla, että Trumpille ei ole kerrottu edes kaikkea, mutta toisaalta taas sit se, että Trump ei olisi tiennyt mitään, niin se on kyllä hyvin epätodennäköistä tässä tilanteessa. Mutta että oltaisiin esimerkiksi siinä tilanteessa, että Trump oltaisiin viemässä valtakunnan oikeuteen, niin se on hyvin kaukainen reitti ja en usko kyllä, että se tulee toteutumaan. No, Trump väitti eilen TV-haastattelussa, että itse asiassa Venäjän presidentti Vladimir Putin olisi toivonut, että Hillary Clintonista tulee presidentti, koska Trumpin mukaan Clinton olisi tuhonnut Yhdysvaltojen armeijan johdollaan ja tämä olisi ollut edullista sitten venäläisille. Uskotko tämmöisiin väitteisiin? No, mä luulen, että tämä on näitä Trumpin tavanomaisia tweet-heittoja, että ehkä se on vähän annettiin tämmöisellä puoli tosissaan, että en mä usko, että hän tämmöistä oikeasti on tätä mieltä, että kumminkin se todistusaineisto ja mitä tiedetään, niin kyllä se tukee vahvasti sitä, että tämä vaikuttamisyritys on nimenomaan niin kuin Trumpin kannalta edulliseen suuntaan. Että ei ole mitään merkkejä mun mielestä siitä kukaan antanut todisteita, että demokraattia olisi jollakin tavalla Venäjä yrittänyt auttaa. No, hän väittää myös, että kyllä demokraatitkin ovat olleet yhteydessä venäläisiin, mutta että demokraatteja ei vaan katsota yhtä tarkkaan kuin häntä katsotaan. Miten tasapuolista tämä eri puolueiden ja Trumpin ja Clintonin välinen tutkailu nyt tällä hetkellä Yhdysvalloissa on? No, mä näkisin sen sillä tavalla, että sehän on ihan luonnollista, että se puolue, mikä on vallassa ja se presidentti, kuka voitti vaalit, niin totta kai hänen kiinnitetään paljon huomiota, että ketä kiinnostaa, mitä tapahtui vaalien häviäjille. Eihän Hillary Clintonilla tavallaan minkälaista poliittista valtaa tällä hetkellä. Mun mielestä on ihan luonnollista, että fokus on nyt siinä niissä päättäjissä ja ketkä nyt on tavallaan tekemässä niitä päätöksiä
esimerkiksi Venäjän ja Yhdysvaltojen suhteista. Mutta onko se objektiivista tällä hetkellä se tutkinta ja huomio, joka kohdistuu Trumpiin? No totta kai, siitä voidaan tietysti aina keskustella, että kuinka objektiivista se on, mutta en mä ainakaan näkisi, että tässä olisi mitään sellaista selkeää ajojahtia, että vaan pelkästään johonkin tiettyyn henkilöön tai tiettyyn kampanjaan nyt olisi. Totta kai voitaisiin tietysti tutkia enemmän toistakin osapuolta, mutta en mä näe, että tässä olisi kumminkaan mitään sellaista tiettyä ajojahtia, että oltaisiin lähdetty ihan tarkoituksella vaan jotain tiettyä ryhmittymää vastaan. No ihan lyhyesti tähän loppuun vielä. Trump on tänään tapaamassa Ranskan presidentin Emmanuel Macronin. Mitä tältä tapaamiselta voidaan odottaa? No todennäköisesti kädenpuristuksia ja muutamia kohteliaisuuksia, mutta en usko, että paljon muuta. Että jos ajatellaan, minkälaisia kommentteja Macron on antanut tässä viimeisten kuukauden aikana, niin he on kyllä Trumpin kanssa niin kuin poliittisesti kuin yö ja päivä. Et aika vaikea, että he nähdä, että he löytäisivät jonkinnäköistä yhteistä säveltä oikeastaan mistään. Enemmänkin se on tämmöinen kohteliaisuusvisitti todennäköisesti. Suurempaa yritystäkään yhteistyöhön ei tule. Todennäköisesti ei.